Suomi lähtee vaihtamaan pallon kanssa ja Ruotsi haistaa tämän välittömästi, nostaa painetta siinä parhaansa mukaan. Toistaiseksi Suomi tuon paineen selvittää, mutta sitten vasta iskun paikka ja Ruotsi pääsee rokottamaan siitä. Ruotsi siirtyy. Kähtii seuraava paikka perään ja pallo on jälleen maalissa. Pahasti siitä jälleen hyökkäys kääntyy kesken ja Ruotsi haistaa tämän välittömästi, nostaa painetta siinä parhaansa mukaan. Toistaiseksi Suomi tuon paineen selvittää, mutta sitten vasta iskun paikka ja Ruotsi pääsee rokottamaan siitä ensimmäistä kertaa. Niin silloin kyllä tilaa on jossain ja paljon. Torkki kääntää keskustaan Paajaselle. Paajaselle hyvä haasto ja pallo on maalissa. Paajanen saa tuo irto. 2-1-2 muoto. Joka... Hyvä paikka siinä Suomella sitten. Tuo karvauksen jälkeen ja pallo pomppii lopulta. Lopulta se pomppii verkon perään. Tavallaan hallitsee vähän tämmönen 2-1-2 muoto. Joka... Hyvä paikka siinä Suomella sitten. Tuo karvauksen jälkeen ja pallo pomppii lopulta. Tuossa Suomenkin vaparissa niin aika vapaasti pääsi vetämään. Että... Sitten tulee paha hassi ja näin pääsee rokottamaan. Annu Selinummi toistamiseen. Seuraavana nyt hyökkäys. Puis Rantanen, Rastas. Rastas kääntää maalin edustalle ja siinä on seuraava maali. On ja jos nyt ihan oikein muistan, niin EFT-turnauksessa taisi olla torjuntaprosentiltaan parasta. Sitten Torkilta loistava yksilösuoritus. Myös ruotsalaiset joutuu puolustamaan enemmän ja niillä kun liikutaan. Ja Virkkunen lataa seuraavasta paikasta. Pallon taas sinne aivan yläkulmaan. Tämäkin osuu tuo seuraava syöttö. Selvittää kuitenkin tilanteen hetkisesti keskialueella. Ruotsin seuraava paikka ja siitä sitten tulee irto palloon kuin varkain. Yltää kuin yltää. Se on. Nyt sitten ykkösketju kuitenkin hyppää askiin ja siinä Johanssonille pelataan paikka ja Johansson käyttää sen hyväkseen. Hyvin löytää. Tilanteessa vetää pidemmän korin Moa Andersson. Gustafsson nyt pääsee hyvin keskialueelta ja maali paikkaan ja pallo on siellä yläkulmassa ja oli kyllä komea laukaus tällä kertaa puolestaan. Numerolta 3 Moa Andersson ja...